Tää on 4021, asunto 205. 2 makuuhuonetta, 2 kylpyhuonetta. Tässä on heti eteessä koneet, keittiö kivassa kulmassa, pelit ja vehkeet. Tuo on sama juttu, pitää kyllä tehdä maalaus, laittaa matot. Tässä on ilmeisesti kakkosmakuuhuone, sen kylpyhuone ammeella ja vieras makuuhuone. Ikkunat katsoo pohjoiseen. Ei joku anteeksi itään. Sitten taas olohuone ja master bedroom. Ja täällä on sitten ammeella varustettu master. Molemmat 2 walk-in closettia, eikö 1 walk-in closetti.